Ja ensimmäinen loppukilpailu herä käynnissä. Jenny Fagersted ottaa alun vauhdikkaimmin. Hyvin tulee ulkoa myöskin Kristiina Halonen, Hanni Halko. Ja näin. Pistin kuulopaikalla Arttu Kangas, naisten kolmiloikassa. Senni Salmi. Kristiina Halonen johtaa tätä erää. Hyvin tulee ensin puoleltaan Anni Halko. Kristiina Halonen kiristää todella vahvasti lopun ja ottaa tässä erävoiton. Ja Anni Halko toiseksi ja Jenny Fagersted kolmas.